Moi! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me mennään mun kummiterin kanssa puuvillaan. Semmoinen pelitapahtuma Nuokkarilla. Ja sitten me mennään sinne. Ja... Ottakas, mä katon. Joo, ja hän kiinnittää ruokaa multa, mutta mä en nyt sille anna. Ja mun kummitetti siis tulee hakemaan mut täältä 10:30. Eli mun täytyisi nyt alkaa toimimaan, koska kattokaa jotenkin hiuksia. Ja siellä on näköjään koko päivän satanut, tai yön satanut vettä. Mutta mä oon nyt valmistautunut, että mä varmasti sitten ehdin tekee kaikki. Tosiaan mä sain nyt päätettyä mitä mä syön. Ja mä syön niinku leipää. Ja nyt mä oon niinku tuolla leivän pahtimessa. Ja mä ootan niitä. Ja sitten sen jälkeen mä varmaan meikkaan itteni ja harjan hiukset ja valmistaudun, koska siihen mä säikähdin. En tiedä näkyykö se tässä videolla, mutta nyt mä voitan noin leivät ja alan syömään. Tosiaan mä sain nyt ruuan syötyä. Nyt mä menen nyt mä harjaan mun hiukset ja alan meikkaa. Siis mä aina en tiedä missä mun hiusharjaa, mutta nyt se löytyy. Nyt mä oon harjaamassa siis mun hiuksia. Ja mä tunnuin, mä oon siellä puuvillassa joku ottakas, mä mietin hetken, joku 5-4 tuntia tyyliin. Ja mut siis tärkeintä, jos mä en nyt duusanen tutun näkemään, niin tärkeintä on se, että pidetään hauskaa. Ja sitten varmaan mun serkkukin tulee sinne. Se on nyt tällä hetkellä 3 kuukautta ja jotain päiviä, ellei sitten 4 kuukautta. Ja sitten tosiaan mä en oo mikään hirveän hyvä meikkaamaan. Mä meikkasin nyt. Mä aloitan niinku tällä, että mä täytän mun ripset. Sitten mä otan ripsiväriä. Ja sitten tosiaan sitten mä katson, että jos videolla olisi jotain sellaista muutakin meikkiä, mitä mä voisin laittaa. Tosiaan mä sain Elinalta ja mä sain sieltä jonkun tällaisen, mutta mä en tajua mikä tää on. Koska siis mähän en osaa puhua englantia yhtään. Joo, tämä kyllä mä vähän osaan, mutta en mitenkään hirveesti. Mutta mä nyt toivon aikanaan mun ripset ja otetaan sit sen jälkeen. Mä meikkasin, ei sitä varmaan näy. Ehkä, mä en oo varma. Mä otan siis vielä toi huulikiiltoa, ellei sit huulirasvaa. Mä pakkaan nyt mun kaikki kamat, mitä mä tarviin puuvillaan. Luultavasti rahaa, kun mä ostan varmaan omilla rahoillani sieltä ruuan. Pääsin puuvillaan, nyt tultiin Tigeriin nyt. Nyt on normaalissa. Ei kun Tigerissa. No, Tigerissa on mennyt sekasin. Mä otin tällaiset korvikset. Siellä... Tommoset Halloween korvikset. Niin, mä en tiedä mistä tuolla myydään Halloween-juustoja paikallisesti ja Halloween korvikset. Sitten Milla sanoi, että Siellä sai niinku lahjoittaa rahaa semmoseen juttuun, niin mä lahjoitin 2 €, niin me saatiin pyörittää onnenpyörää ja sieltä hän valitsi tollasen. niin tällaisen, että me laittaa kengännauhoihin tai sitten tehdään ihan rannekuruja. Jep. Mennään katsomaan Marrea. Täällä ollaan Marren pisteellä värittämässä. Täällä on niinku stabilo kyniä saa käyttää ja täällä väritetään söpöjä pom-pom-kortteja. Kommentoikaa, kumpi näistä hienompi. Tai no, ei vielä näytä miltä, mutta... Nää ei oo vielä valmiita. Mä oon tehnyt ehkä vähän tämmösen värikkään, mutta en mä tiedä, meillä on aika samoja värejä silti. Niin. Äsken käytiin Millan kanssa
lempilaistylissa. Ja nyt me mennään nuokkarille pelaa vähän pelejä. Nyt me tultiin tähän, mikä tää on? Nuokkari. No, nuokkarin eteen. Täällä on siis Milisomnia tapahtuma. No, mä olin täällä jo eilen, mutta nyt taas täällä. Tällaista vattoa, tää on kyllä ihan super vaikee. Mä en oo hereilläkään näköjään. Siis tää on ihan sika vaikee koittaa. Vaikee koittaa samalla kun kuvaa. Mutta kuitenkin on kivaa ja tätä kuitenkin täältä. Ja mä yritän koittaa tätä vaikeita peliä. Ja joo. Tulin tänne syömään. Mä en tiedä kuuletteko te mitään, koska nyt on vähän jotain pulinaa tuolla lavalla. Mut nyt tultiin syömään. En mä muista tätä nimeä. Nyt meidän ruuat tuli. Tässä on meidän ruuat. Ja nyt mä alan syömään. Mulla on siis pataattia, ranskalaisia ja mikä tää on? Hampurilainen. Se on semmonen joku kids burger. Nam. Joo. Siis tuolla nuokkarilla Milla laittoi mun korvikset. Mun mielestä ne on vähän oudot, mutta näihin tottuu. Ja täällä on Elia, rakas serkkuni. Tein syötyä Eitten kanssa. Ja nyt me tän jälkeen tätä duutsoneita. Kyllä. Se oli ihan äänellinen idea. Löydettiin toi duutsonit täältä. Joo. Nyt me vähän kuunnellaan näitä. Jep. HP lähti siitä autokyytillä. Autokyytillä. Joo, sairaalaa. Autokyytillä ja jätti kokeen Jukan suunnalta P-lle. Täällä on superkivaa täällä puuvillassa. Siis mä just tulin hyvään aikaan tänne, koska toi Hussein Immarit ja sit mä otettiin vielä kuva ja nää on niinku tosta lavan vieressä. Mä oon käynyt varmaan täällä joku 5 kertaa täällä kaupassa. Mä menen nyt Normaaliin. Se on viimeinen kauppa tänään. Niin sieltä mä ajattelin nostaa vielä suklaata, kun mun teki mieli. Mä nyt tosiaan päästiin tänne kotiin ja oli kyllä kiva päivä, kun pääs näkemään serkkua ja kun mitä tie. Ja mä tähän loppuun mä voisin sanoa, että tilatkaa mun kanava, tykätkää videosta ja pitäkää ette kanssa itse kivaa. Moikka!